Rhodos on yksi Tjäreborgin perinteisimmistä lomakohteista. Luonto, rannat, historia, maalaukselliset kylät ja niiden ainutlaatuinen tunnelma ihastuttavat vuodesta toiseen. Rhodos sopii kaikille, nuorille ja vanhoille, pariskunnille ja perheille. Useimmat haluavat asua saaren pohjoisosassa. Kauniita rantoja riittää sekä itä- että länsirannikolla ja täällä sijaitsevat myös useimmat Tjäreborgin hotellit. Vaikka useimmat hotellit sijaitsevatkin pohjoisessa, ei se tarkoita, että etelä ei olisi mielenkiintoista seutua, päinvastoin. Vuokraa auto ja lähde tutkimaan saarta omin päin. Löydät lisää nähtävyyksiä, rantoja ja viehättäviä pikkukyliä, joihin kannattaa tutustua. Lapsiperheiden paras valinta on Kalitea, jossa perheparatiisimme Sunwing Resort ja Sun Garden sijaitsevat. Kalitea sijaitsee itärannikolla noin 10 kilometriä etelään Rhodoksen kaupungista. Aivan pohjoiskärjessä on saaren keskus, Rhodoksen kaupunki, jossa on paljon ravintoloita, baareja, kahviloita ja kauppoja. Tervetuloa Rhodokselle. Olemme varmoja, että tulet pitämään tästä saaresta, suorastaan rakastamaan sitä.